Remo täällä ja nyt aloitetaan matka, josta tulee erittäin pitkä. Mutta saas nähdä, kuinka hyvin se lopussa palkitaan. Matka mestaruuteen, mikä tarkoittaa siis HUTin ykkösdivarin liigamestaruuden saavuttamista. Aloittaen täysin ei mistään. Rekordi 0-0-0. Ja siitä pitäisi lähteä. Pelejä, pelien perään. Pitkä sarja tulossa. Se ultimaalinen hutsari, siitä kun uusi NR tulee ja siitä lähdetään liikkeelle. Ja totta kai sitten alussa tässä 10-9 divareissa tulee olemaan vähän tämmönen... Tää jengi, mikä mulla nyt on tässä näistä palvelukäyttäjän paketeista. Elikkä sitten 8 divarista eteenpäin niin tehdään joku uusi teambildi. Sitten sinne ja kehitetään joukkuetta, kehitetään omaa peliä, tutkitaan tätä peliä. Ja ylipäätään edetään, tai koitetaan edetä sinne loppuun saakka. Aloitetaan verkkokaudet. En oo paljon treenannut tässä, eikä tässä varmaan... Ehkä... Kyllä saa... Mahdollisesti aika huono tuuri on, jos tuolta semmonen kunnon ajan tulee sitten vastaan. Mutta siis, katsotaan täältä näin, että mä rukkasin näitä ketjuja nyt silleen, että... Kemiasta 5, kätisyydet kuntoon, aloittajat kuntoon ja pelaisto kuntoon silleen, että ne... Sille, että mä en näille mun pisteitä jaksanut laskea, mutta aika lähelle päästään. Melkein. No mut kuitenkin. Kuten te huomaatte, niin kätisyydet täsmää. Ja aloittajat on 280 aloittajaa ja 275 aloittajaa. Täällä näin. Tää oli aika semmosena tasapaksuna tehty hoito. Ja myöskin pakistossa kätisyydet on väärinpäin. Ja mä oon vaihtanut maaliin Markströmin, koska... Mä luulen, että tässä pelialussa kukaan ei osaa pelata, tai siis niinku, että right ja left, niin se on käytännössä melkein ihan sama, niin ei silloin väliä, ja sitten tietysti Fiddler vielä valmentajana täällä, ja huonoin maalivahti, mitä kokoelmasta löytyi. Rahaa olisi tietysti, kato nyt tuli taas tää bugi tässä, mutta mulla on vaan yksi ketju näköjään, mutta rahaahan löytyi sitten 4300, mutta ei nyt sitä käytetä vielä. 10-9 divarit siis lähdettäköön. Ja voi tässä sitten kertoa tässä matkan varrella, että nää episodit tulee olemaan maksimissaan 3 matsin episodeja, 2-3 louhia. Tää on varmaan tosi kova. Mutta siis joka tapauksessa näin oli 98-87. Nyt kyllä, mitäs kummaa. Silloin vermette. Olisiko mun pitänyt laittaa kapteenikortteja tai jotain kulutuskortteja jonnekin. Katsotaan tää eka peli tässä. Otetaan vähän tatsia. Ja aloitteesta ei tarvi miettiä, paitsi että L1:stä aloittajat sieltä, niin... Klassinen on back. Ja heti lähetään niinku tommosilla jyräyksillä heti alusta. Tää on nää syöttöjen vastaanotot tulee taas jälleen kerran. Se mitä se Baconikin huomaatti niistä. Ne varmaan on aika brutaaleja kaiken kaikkiaan. Mitenköhän noista läpeäistä pitäisi tehdä? Pitäis varmaan että mennä reeneihin niiden kanssa. Tää on niin legittiä. Mä en voi käsittää. Siis ei ollut cheese maali mun eka maali. Joku ihme ohjaus. Kuvastaa en mä tiedä minkälaista skillsia. Seamless pack pickups. Pulssit. Poloks. Juula. Ei mennyt cheese. Aha. Sain haltuun oikein. Hirvee tälliä. Kiintoisaa. Olen vähän pihalla. No, mitä tässä nyt voi odottaa ilman yhtään treeniä vielä? Pitäisikö mennä sinne On Ice Vision Raineriin kattelee vähän, että mitä se kone haluaisi mun tekevä. Nyt se vetää hullut veivit. Markströmi. Olisiko taas lättyjen vuosi? No ei siltä kyllä näytä. Brutaali. Kato nyt mun oma äijä, blokkaistu äijä, niin se ei päässyt heittäytyy. Kyllä tää kaiken kaikkiaan semmoselta samalta nihkeeltä meiningiltä näyttää. Kun selvien tosta pääs nelosella. Ei voi olla todellista. Come on. Mitä cheesiä. No nyt kyllä, ei kun sieltä tuli taustalta joku. Voita vaan polkea täysiin näillä äijiltä täällä. Mitä? Tuleeko tosta jäähä?
Kato, mä saan yhä vaan tän kiekon täällä cheesillä. Nyt on kyllä maali. Ei ole kakkaan vaan. Jotain ihan muuta. Silloin Shaw vastaan mun nelsonilla. Siitä niin, ei kun Niemi otta taas. Nyt tulee toinen todella Nyt kyllä. Come on, eiks one-timerit pitänyt olla ihan cheese? Tossakin, niin mikä tuo syöttö oli? Ja sitten se tulee siihen sillä, niin... Ja nyt tulee toinen jää. Hei, näitä pitäis kyllä oikeesti niinku tehdä. No nää mun botit, jotka vaan ottaa näitä syöttöjä. Ah, kato! Pakko sitä oli yrittää, kun sen näkee siellä. Mut sen päivän, kun näkis, milloin pistetään täällä. No joo, ehkä se tulee vielä, joskus. Järkyttävän liikkeitä. En mä tiedä, sit, tai sit mulla on joku ykkösdivarin mestari vasta, senkä mä tajus tän. Yhjä pahte. Mä hyökkäs ole aikaa niinku... Täällä on ihan syöpäläistiimi tällä ei ole. Bow, Mister Helmi. Samanlaisia kuin viime vuonna. Kalaa. Tota voi laskea niinku jo ammattikalastukseksi täällä heti ekassa pelissä. Nyt on kyllä cheese. Se ei osu kiekkoa sekä järkyttävä. Ai. Koitit heittäytyä, mut pujotin sen rystytä jotenkin. Voisko tuon sanoa niinku NHL 16 ensimmäinen rystyveivi? Ilman mitään reeni. Näytti vähän kutikalta. Miten se maalivahti niinku vaan huiteli siellä? Pakko kattoo uudestaan. Hieno heittäytyminen. Kurt Bransoni. Hei, tää on järkyttävästikään todellista. Tää on pakko kattoo uudestaan. Siis olinko mä niinku muka hätiköivä tossa? En mä mun mielestä ollu. Mut onhan se vähän kurista, että niinku ekassa pelissä tulee tommonen omiin. Siis siinä oli toi mun... Jakubo vastaan Nelson. Tää äijä kyllä kontrolloi sen tiimiä niinku huimalla varmuudella. Mut kun se Niemi vaan ottaa ne. Toinkin pudotus. Brutaalia. Syöttäminen aivan perseestä. Kyllä mä nyt... Osaan pistää sen kiekon niinku sinne, minne se... Juula! Se lävisti sen, mistä se meni. Keskeltä vasenta hauislihasta. Näin meillä täällä kymppidivarissa. Tulee pitkä sarja. Hieno animaatio oli aika lisätty. Tossakin. Siis siinä tärkeimmässä maalisessakin paikassa niinku ei vaan mikään syöttö. Se vetää tolppaa niinku tosta. Muistaa vaan itekin, että oli niitä tolppia, jos jokunen verta silloin. Mahtavaa. Hei, no tain, vai pistetili avattu. Uhuu. Ansaitsenko uploaderuksen? Tai jotain. Se oli jo 2-0 ja sit vaan... Niin olikin kolmosketju. Pittsburgh. Mä valitsin noita ääristöpaidat, kun mä en löytänyt parempaa kokoelmasta. Mutta en mä löytänyt parempaa kuin Pittsburghin luko kokoelmasta kai. Se oli kyllä aika kiintoisossa. Se alkoi voittaa pikkuhiljaa nyt aloituksia koko ajan. Pitääkö mun oikeesti siis, pitääkö taas mennä tähän niinku aggressiivisoitumiseen? Niinku painaa sitä R1:stä koko peli taas 65 minuuttia putkeen 3000 kertaa. Miten se ei osunut tossa? Come on. Jeez! Oottekos nähnyt ton aikaisemmin? Jotenkin muistuu mieleen. Eka voitto siitä niin. Jatketaan vielä toisen. Kyllä sen cheesin näki tosta, kun mitä se ei tehnyt mitään, mitä se luuli, että mä vaan koitan tulla siihen ja yrittää jotain epätoivasta vai? Rahota tulla! Tässä on kyllä ihan samat animaatiot kuin viime vuonna, kiin. Spurguoni, 3 taklausta, just niin olikin muuten. Se siitä. Toinen vielä. Kato, se löytää nyt ihan saman tien niitä äijii täältä. Varmaan tosta naapurista tulee seuraava.
Moronaapuri, Extreme D ja kaikilla on Pittsburgh. No miksiköhän? 98-87 Perreaukki. Okei, tuo ainakin tulee ärrykäsin saman tien päälle. Täällä on jo kaikki kadreet ja... Mä en nyt tiedä, että onko tässä cheesy olemassa. Pitäisikö koittaa vaan backhand forehand boom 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 boomerusta? Can't get in tuuta slaat. Kenellekköhän tuokin syöttö oli tarkoitettu? Kone ei ymmärrä. Mutta konetta ei kiinnosta, kun se seuraa mun syötön tolleen hienosti. Hihihihihi, niin olikin. The best! Oh! Kliseistä toimintaa. Backhand, forehand, boom, boom, boom. First time. Första gånger i NHL 16. Jaha, Oldsukin perusfraasit taas, ei kiinnosta. Pelasin muuten itteni aivan ulos tosta. Näittekö te? Huhhuh. Siis niinku... Ihan jees. Pittsburgh's got that one, now what? Not a long pass, but effective, he's got it. He heads right for the net. Hihi. Muahaha. Kuka se oli? Onks tää joku Kondra nelonen jäällä? Tullut eri Kondrat ja Wennbergit ja Jännik Weberit huitoleet. Kiva, kiva. Aha. Backhand forehand muuten toimii. Toimii samalla tehokkuudella kuin ammoisina aikoina NHL 12. Jeez! Lähteekö äijä? Lähteekö episodi? Päättyykö sitten tähänkin jo? Vai onko siellä? Kato, edellis oli Niemi ja nyt olis talo. Heillä on pieni yhteys olemassa. Hauskasti, tota mä en ollut kuullut aina. Ehtiikö tolppaan? No, se on kyllä nyt aika todettu, että backhand forehand muuten toimii. Toimii aika hyvin. Kyllä mä muistan, että Sidin betaskin toimi, mutta... Eikö menny? Bla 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 bla. Mutta kun rystyveivi ei nyt oikein. Mut sit menee tommonen. Nee. Hassun hauskaa NRin pätkää. Oi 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 oi. Mä en tiedä mitään. Oi, sai lätyn kiinni, uskomatonta. Toloppa tommosesta. Kilvelle menee kilpichiissiä. Kuinka reikästä se juusto sitten mahtaa olla? Vikat 3 minuuttia. Aloitamme matkan mestaruuteen oikeilla jalanjäljillä osittain. Ihan vaan siltä pohjalta, että en osaa kyllä oikeesti nyt vielä kyllä oikein tehdä maaleja tässä pelissä, mutta silti voittoja alla jostain kymppidivarista niin kuin nihkeesti, niin kyllä jotain kuvastaa. Pahoja puolustuspään virheitäkin tein tossakin taas. Mikä mulla on? Yleensä se menee silleen, että jos mä osaan hyökätä, niin kyllä mä ainakin osaisin puolustaa. Mutta nyt mä oon niin uuden NRin kiimaisuus kerta kaikkiaan, että ei pysty pelaamaan kontrolloitua. Viisikko peliä, vikalla minuutilla äijä ei tee mitään. Mitäköhän sen äijän tuota noin niin? Mentaliteetti tässä lopussa oli, ei sitä varmaan edes ollut. Saatiin pahas maaleja tähän nyt sitten nähtäväksenne. Rapovskeliin. Tekis mieli sanoa, että mäkin melkein sorruin tommoseen. Itse asiassa useamman kuin kerran. Useammin kuin kerran. Game is over. 2-0 rekordi. Se meinaa sitä, että... Videopaketissa. Nice. Kerta kaikkiaan. Katsotaan vielä tähän sätsit tähän. Tuplasti enemmän vetoja, yli tuplasti enemmän hyökkäysalueella.
Kyllä se näin meni, mutta äijän motivaatio oli vähän semmoista perusvenäläinen laituritasoa. Kun sinä sanoit. Mutta se siitä. Matka mestaruuteen 1 pulkassa, 2:sta jatketaan. Se siitä.